Hei, ihana sinä. Tervetuloa mukaan tähän Reiki-meditaatiohetkeen, jossa me lähdetään kultivoimaan meidän itsemyötätuntoa ja asetutaan itsemme äärelle olemaan rauhallisessa ja kauniissa olotilassa ja avataan väylää uudelle tulla meidän elämään. Mä oon ennen tätä meditaation alkua jo aukaissut meille turvallisen tilan ja kutsunut mun omat oppaani paikalle ja Reikin oppaat myös. Tätä meditaatiota varten sä voit ottaa hyvän asennon, käydä esimerkiksi makaamaan sohvalle tai sängylle selälles ja intentiona meillä tässä Reiki-meditaatiossa on se itse myötätunnon kokeminen. Eli me voidaan seuraavaksi aloittaa. Sulje rauhassa silmäsi ja ota muutama syvempi sisäänhengitys nenän kautta ja hengitä suun kautta ulos ja tunne kuinka sun keho painautuu sitä alustaa vasten. Hengittäessäsi rauhallisesti voit tuntea kuinka vajoat yhä syvemmälle ja syvemmälle tähän tyyneyden tilaan. Tiedät, että olet tämän ajan arvoinen, jonka annat itsellesi. Olet kaiken sen rakkauden ja huolenpidon arvoinen, jota voit tarjota itsellesi jatkaessasi samalla tätä hidasta ja syvää hengityksen rytmiä. Anna tietoisuuden omasta arvostasi täyttää mielesi ja sydämesi. Voit tuntea, kuinka olet hetki hetkeltä avoimempi vastaanottamaan rakkautta, joka on aina sisälläsi omassa sydänkeskuksessasi. Voit päästää irti kaikista päivän ajatuksista ja mietteistä. Anna niiden ajatustesi vain lipua ohi, kuin poutapilvet lipuvat taivaalla. Voit tuntea, kuinka annat itsellesi luvan levätä tässä rakkaudellisessa tilassa. Kuvittele seuraavaksi, kuinka lämmin, rauhoittava valo muodostuu pääsi yläpuolelle. Tämä kirkas, puhdas, alkulähteen valo edustaa syvää rentoutumista ja tyyneyttä. Ja kun se hellästi koskettaa päälakeasi, voit tuntea, kuinka sen lämpö leviää päänahkaasi pitkin, otsaasi ja ohimoillesi. Jokaisella hengen vedolla tämä valo liikkuu alemmas kehossasi, rentouttaen pienet lihakset silmiesi ympärillä. Tämä valo pehmentää leukasi ja vapauttaa kaiken kireyden niskastasi ja hartioistasi.
Jokaisella sisäänhengityksellä tunnet olosi rentoutuneemmaksi. Ja jokaisella uloshengityksellä tunnet, kuinka kaikki jännitys kehostasi yksinkertaisesti vain sulaa pois, tehden olostasi entistäsi kevyemmän. Kun lämpö virtaa alas käsivarsiisi ja kämmeniisi, huomaat, kuinka kehosi muuttuu painavammaksi, vajoten yhä syvemmälle ja syvemmälle. Tunnet, kuinka rintakehäsi nousee ja laskee hellästi jokaisen hengitysparin myötä. Sydämesi lepää tässä lempeässä, rauhallisessa rytmissä. Anna tämän lämmön virrata alas vatsaasi, koskettaa lantiotasi ja reisiäsi. Tunnet, kuinka tämä lämpö ulottuu aina alas jalkoihisi ja varpaisiin asti. Koko kehosi on nyt täysin rento, syvässä rauhan tilassa. Kenties mielesi tuntuu jo kevyeltä ja kirkkaalta. Jokaisella hengitysparilla vajoat syvempään rentoutumisen tilaan. Olet valmis päästämään irti. Tässä hiljaisuuden tilassa anna itsellesi lupa keskittyä myötätunnon tunteeseen, myötätuntoon itseäsi kohtaan. Kuvittele, että tämä sama lämmin valo ympäröi nyt sydämesi, täyttäen sen ystävällisyydellä ja ymmärryksellä itseäsi kohtaan. Kenties olet käynyt elämässäsi läpi hyvin paljon. Ja tässä sinä nyt olet, aidosti itsesi äärellä, hoivaten itseäsi. Tiedät, että sinun on turvallista tarjota itsellesi ystävällisyyttä. Olet ansainnut oman rakkautesi ja huolenpitosi. Aivan kuten olet ansainnut rakkautta ja huolenpitoa muilta ihmisiltä sinua kohtaan. Hengittäessäsi huomaat, kuinka tämä myötätuntoinen energia leviää koko olemukseesi. Voit päästää irti kaikista tuomitsevista, arvostelevista ajatuksista. Tässä hetkessä on tilaa vain rakkaudelle ja ymmärrykselle. Tunne myötätunto, jota tarjoat itsellesi nyt.
tietäen, että olet vain ihminen, joka on oppimassa ja kasvamassa jokaisena päivänä. Kenties tiedostat, että olet riittävä juuri sellaisena kuin olet. Jokaisella hengenvedolla anna tämän myötätunnon kasvaa vahvemmaksi. Tunne, kuinka olet levon ja hiljaisuuden, itsensä äärelle pysähtymisen arvoinen. Kenties tunnet, kuinka olet huolenpidon arvoinen. Olet myös jokaisen sinua kohti virtaavan rakkauden pisaran arvoinen. Sekä itseltäsi että muilta. Ota nyt hetki ja kuulostele tätä syvän itsemyötätunnon tilaa. Tunne, kuinka hyvältä tuntuu päästää irti täydellisyyden tarpeesta ja antaa itsesi yksinkertaisesti vain olla. Sinä voit vain olla. Ja se riittää. Juuri nyt, tässä hetkessä, vain olla. Nyt kun lepäät tässä syvässä tyyneyden ja myötätunnon tilassa, anna itsesi tuntea täysin tämän hetken turvallisuus. Olet turvassa tuntemaan kaikki esiin nousevat tunteet ja olet turvassa olemaan niiden kanssa ilman tuomitsemista. Anna kaikkien tunteidesi olla läsnä. Ei ole tarvetta työntää niitä pois tai muuttaa niitä. Tiedät, että jokainen tunne on viesti keholtasi, muistutus matkastasi ja heijastus elämän kokemuksistasi. Tunteet ovat liikkeessä olevaa energiaa ja ne liikkuvat lävitsesi. Jos annat niiden tehdä niin. Kenties voit tuntea olevasi tarpeeksi vahva antamaan omille tunteillesi tilaa. Tässä tilassa ei ole oikeaa tai väärää, on vain lempeää ymmärrystä. Kun jatkat luonnollista hengittämistä, voit tuntea, kuinka lämmön ja huolenpidon olotila laajenee täyttäen koko kehosi ja raviten jokaista soluasi.
Tiedät, että ansaitset tämän huolenpidon. Ansaiset kuunnella tarpeitasi ja antaa itsellesi tarvitsemasi levon. Olet sen arvoinen, että voit priorisoida omaa hyvinvointiasi. Olet kaiken rakkauden ja huolenpidon arvoinen, juuri sellaisena kuin olet. Tiedät, että sinun ei tarvitse muuttaa tässä hetkessä mitään itsestäsi. Nyt kun olet syvästi yhteydessä itseesi, ota hetki tunteaksesi kiitollisuutta kaikesta, mikä on tuonut sinut tähän hetkeen. Jopa ne elämäsi haastavat tilanteet ovat kantaneet mukanaan opetuksia, ja voit olla kiitollinen matkan varrellasi saavuttamastasi voimasta. Jokaisella uloshengityksellä voit vapauttaa kaiken, mikä tuntuu raskaalta. Ja hengittäessäsi sisään voit hengittää kiitollisuutta. Harjoittelet samalla antautumista. Päästät irti tarpeestasi kontrolloida. Voit vain luottaa elämän kantavaan voimaan ja antautua elämän virtaan. Tiedät, että sinun terveytesi ja hyvinvointisi riippuvat kyvystäsi päästää irti, luottaa ja antaa elämän virrata lävitsesi luonnollisesti. Jos sinusta tuntuu oikealta, voit nyt valita päästää irti vanhasta ja toivottaa tervetulleeksi uuden. Anna itsesi elää rauhassa, armossa ja keveydessä, tietäen syvällä sydämessäsi, että kaikki tulee tapahtumaan juuri niin kuin pitääkin. Nyt kun lepäät tässä rauhan ja selkeyden tilassa, anna seuraavien voimalauseiden tulla osaksi totuuttasi. Jokainen näistä vahvistuksista on tunnustus arvostasi, voimastasi ja sinnikkyydestäsi. Olen rakkauden, huolenpidon ja huomion arvoinen. Huolehdin itsestäni tietäen, että se vahvistaa minua. Kuuntelen kehoani ja kunnioitan sen viisautta. Luotan itseeni ravitakseni tarpeitani rakkaudella ja myötätunnolla. Vapaudun menneestä helposti ja otan vastaan nykyhetken kiitollisuudella.
Olen kaiken minua kohti tulevan rakkauden arvoinen. Annan kaikille tunteilleni tilaa, tietäen, että olen turvassa ja tarpeeksi vahva tunteakseni ne täysin, jonka jälkeen voin päästää irti. Olen kiitollinen elämän tarjoamista opetuksista ja näen myös positiivisuutta jokaisessa haasteessa. Luotan elämän virtaan ja annan itseni päästää irti ja antautua. Valitsen terveyden, elinvoiman ja ilon, koska olen sen arvoinen. Olen vapaa elämään tarkoituksella, intohimolla ja yhteydellä. Voit tuntea nämä sanat syvästi sisälläsi ja anna niiden resonoida olemuksessasi. Anna niiden tulla osaksi elämääsi, jos ne tuntuvat sinusta oikeilta juuri sinulle. Muista, että sinulla on oikeus valita, kuinka tunnet ja kuinka haluat itseäsi kohdella. Maadoitan tämän reiki-meditaation, reikihoidon sinun kehosi ja asetan intentioksi sen, että milloin ikinä kuuntelet tämän nauhoitteen, saat siitä juuri sen, mitä sillä hetkellä tarvitset sinun korkeimmaksi parhaaksesi. Voit ottaa muutaman syvän hengitysparin ja liikuttaa hiljalleen sormiasi ja varpaitasi ja tulla tietoiseksi tästä hetkestä ja tuntea, kuinka sinun juuresi ovat vahvasti äitimaan sylissä ja kuinka olet maan kannattelema. Kenties tunnet rakkauden lämmön sydämessäsi. Itse myötätunnon itseäsi kohtaan. Voit palata tähän meditaatioon niin usein kuin haluat ja koet siitä olevan apua sinulle. Kiitos, että sain ohjata sinua tässä reiki-meditaatiossa. Toivotan sun päiviin kaikkea hyvää. Kaikkea sitä rakkautta, jonka arvoinen sä oot. Ja mä toivon, että sä voit kokea sitä rakkautta itse itseäsi kohtaan. Kiitos sinusta. Kiitos meistä. Kiitos. Mun nimi on Karoliina Bruun. Ja mä oon täällä sua varten. Ihanaa päivää. Hei hei.